Pääasiassa lauletaan Jeesuksesta, koska hän on meille sydämen asia. Ja me varmaan aloitetaan tässä sitten. Ensimmäinen biisi on tämä käänteet. Tämän biisin lähtenä teille.
kaksi biisiä enää jäljellä. Kiitos, ihan mahtavaa, kun teillä on näin iso joukko. Teitä kuuntelemassa toivottavasti teillä on ihan yhtä mahtavaa yläkaupunkia kuin meillä. Kaksi biisiä tässä vielä vedetään. Tämä seuraava on myös hit meidän alkuajolta ja hetkellä soitettu. Tästä löytyy myös musiikkivideo, joka tulee Jyväskylän kuulutilla. Tämä on siis ihan täyttä kansanmusiikkia, mutta suoraan tuolta Turun Impimaalasta.